Mä olen Katri Ylander, laulaja, ja olen julkaissut 4 koko pitkää albumia ja 1 kokoelman levyn, ja uutta suunnitellaan parhaillaan. Kaikkien kannattaa kuunnella uusi sinkku sen takia, koska siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi julkaissut mitään. Rakastan kasveja, kaikkea vihreää ja elinvoimaista. Mä en ole ihan varma, mä en osaa vastata tohon. Se on tälleen niin kuin monen vuoden jälkeen aika haastavaa. Tämä on pieni maa ja toki tuntuu siltä, että vain isoille on tilaa. Mä luulen, että no tietysti noi suoratoistopalvelut, Spotifyn tyyliset sun muut on muuttanut ihmisten kuuntelutottumuksia. Mutta edelleen mä oon kuitenkin ymmärtänyt, että niin paljon kuin aikaisemminkin, niin radiolla ja TV:llä ja siellä kuuluvuudella sekä näkymisellä on edelleen iso merkitys, että sikäli se on varmasti pysynyt kyllä samana. Ensimmäinen naisartisti, mitä mä oon kuunnellut, on ollut Jonna Tervomaa. Ja se on ollut sieltä Minttu sekä Ville osastosta. Spice Girls oli tosi kova juttu teini-ikäisenä. Ja siitä myöskin tehtiin sitten ala-aste-ikäisten kavereiden kanssa tietenkin Spice Girls-esityksiä. Äiti ja isä kuunteli iskelmamusiikkia tosi paljon, eli sitä tuli, Arja Korisevaa tuli tosi paljon kuunneltua, ja Kaija K. on ollut tosi kova juttu. Suosikkiartisti on Stevie Nicks Fleetwood Mac -yhtyeestä. Se, mistä pidän niin kuin Stevie Nicksissä, on nimenomaan se ajattomuus ja se hänen tosi runollinen tyylinsä. No ehkä mä haluaisin joskus edustaa Suomea Euroviisuissa. Puhutaanko nyt kokonaisesta kakusta vai kakkupalasta? Kakku, ehdottomasti kakku. Aino Akteen toi taiteilijatalo sijaitsee tuolla Laajasalossa. Siinä on tosi iso sellainen puistoalue ja sitten siinä on vieressä se Tullisaari. Niinku sana, sitä käytän liikaa. Vapaapäivä töistä. Rentoa oleilua, ehkä silleen, että aurinko paistaisi ja lämpötila voisi olla sellainen plus 25, eli kesälauantai. Musiikin tekijöitä ja niin kuin luovia ihmisiä ihailen. Sauna. Saunominen. Mä en ole saunoja ihminen. Mä tykkään silakkarullista.